Ja matka jatkuu. Aamulypsy kissanristiäiskiertueella. Hyvää huomenta. Kissanristiäiskiertue jatkuu. Täällä Jyväskylässä heti aamusta meillä on edessä muistotilaisuus. Hyvää huomenta. Hyvää huomenta. Tervetuloa tänne herra Muraatin muistotilaisuuteen. Arvostetaan tosi kovasti, että kaikki pääsitte paikalle näin aikaisin aamulla. Ja herra Muraattikin varmasti olisi arvostanut tätä suuresti. Hän kuoli vähän hämärissä olosuhteissa. Kirjaimellisesti oli valittu valitettavasti liian hämärä paikka hänelle ja hän menehtyi. Vietti oikein lyhyen, mutta mukavan elämän. Ja tuolta taustalta voittakin nähdä, että hän on käynyt vaikka missä. Hyvää matkaa. Onko kaikille tuttu maan korvessa kulkevi, niin eihän me siitä Muraatti-versio paineta tähän. Pieni hetki, tuolta löytyy sanakki. Onks näin? Great minds think alike. Me haluttiin myös ehkä tuoda hieman iloa tähän surulliseen päivään ja antaa sitten uutta elämää taloon, joten... Kuopii jo. We didn't came with empty hands, so we are giving the gift now. Thank you so much and thank you for visiting us. It is our pleasure. Thank you. No niin, tulkaa. Meillä on siis tilanne, että me ollaan menossa Kimmon jääkaappia juhlimaan. Tässä on tuomiset, mutta meillä siis aikataulu totta kai falskaa vähän. No niin, tonne noin. Mennään. Tässä se nyt on, sehän on hyvän näköinen. Tää on mun serku mies. Tätä se pois. Tää on uusi ja upea. Ja se on tukevasti. On. Se on. Laitaa kummit vielä puuttua. Ehdottomasti se olisi kunnia-asia. Olla muutama pieni poika ja pieni tyttö kummilapsina ja sulla on ensimmäinen jääkaappi myös tähän näin. Me tietysti haluttiin jääkaappia muistaa ja tuotiin sinne nyt sitten niin kuin täytettä, niin jos nyt haluat, niin laita sinne saman tien. Kiitoksia, olet tehty sille ja tuo, varmaan tuo. Se menee siihen sinun paikkaan. Täällä ihan hirveästi vissiin tapahdu, kun näin paljon porukkaa seuraamaan tätä. Ei. Tää oli tämän viikonloppun kohokohta. Se olisi sitten äskäs kiinni. Hei! Päivää! Me ollaan Iisalmassa. Me ollaan menossa Annen kirjajulkkareihin. Hän on itse asiassa tupla esikoiskirjailija. Kiitoksia kutsusta. Kiva, että me saadaan olla täällä. Ja tästä nyt sitten tietysti kukkasia kirjailijalle. Olkaa hyvä. Onnittelu. Mistäs kohtaa tässä kannattaisi? Sä voit vaikka ihan tuon aukemaan. No niin, mä luen tän. Huulet täyteläiset ja Amorin kaari oli voimakas. Ollaan Annen kanssa oltu 30 vuotta yhdessä ja hän on aika kova ollut lukemaan aina. Ja mä yritin Hollywoodista hänelle saa tähteen hommattua, mutta niin se ei onnistunut. Niin netistä löytyi semmoinen paikka, niin mä ostin Annen oma tähden. Ihan oikeesti? On. Otetaan Annelle pienet. Annelle. Herrakin. Saadaan peliin suoraan henkilökohtaiset mitalit. Tämä eteen olette kyllä aina kiinni muuta. Ja sitten oli vielä jotain täällä.
Aamu on niin turvoksissa kaikista pipareista ja muista. Kiitos vaan niistä, mutta ihan oikeesti mulle ei mene enää tää rusetti niinku kiinni. Mulla lähtee taju. Vihdoinkin. Me ollaan menossa ilmeisesti Palloliiton pohjoisen alueen tämmöseen palkintokaalaan jakamaan vielä palkintoja sulle. No, kiertue on kiertue. Tuukan luontain tiikerit on. Mulla on semmonen fiilis, että mä oon vähän ehkä alipukeutunut. Ei muuta kuin toivotetaan tervetulleeksi Pinni, Tuukka, Janne ja Juuso. Ihan mahtavaa, että tänne ehditte ja yllätitte meidän. Syy miksi me ollaan täällä, niin meitä on siis pyydetty jakamaan tämmönen muistaminen. Me arvostetaan semmoista pitkän linjan puurtamista, semmoista periksi antamatonta työntekoa ja määrätietoisesti eteenpäin menemistä. Ja tämmöistä on silloin, jos on lähes 60 vuotta tehnyt töitä jalkapallo- ja urheilun parissa. Ja siitäpä syystä me halutaan palkita tänään Markku Männistä. Joku huijas. Näyttääks täs? No joo, ihan sama. Come on Barbie, let's go party. Ah, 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 yeah. Come on Barbie, let's go party. Meillä on täällä yllätystiedoita, niin kuin varmaan huomaatte. On pakko nostaa käsi ylös virheen merkiksi, koska minä en uskaltanut Elisan synttärelle teitä tilata. Paljon onnea vaan! Paljon onnea vaan! Paljon onnea Elisa! Paljon onnea vaan! Siellä osa bändistä jo sisällä, koska meidän kissaristies kiertue oli tässä. 17 eri kissan ristiäiset. Alle 2 vuorokaudessa. Voi tehdä perässä. Bye! Ensi kertaan. Apua, apua. En sano tätä sanoja. Moi! Mitä? Anta pitkään kylmä lyypekissään.